Moi! Sori kun mä en oo... Mun piti kuvata silleen, että mä en kuvaisi tälleen yhdellä kädellä pitäen. Mun piti kuvata tän kaa. Mut en onnistunut. Kuvaan hetken Ninniä. Okei, sori. Mut oikeesti sorit. Tai siis sori siitä. Joo, mä laitan mun koiran nyt tohon. Ei se kuitenkaan karkaa, mut kotiin se yrittää. Joten parempi näin. Okei, eli... Minäpäs Ninniä kauas. Okei, moi. Eli sori, että mä en oo kirjoittanut mitään hirveän pitkään aikaan. Mä oon täällä jossain keskellä metsää, tai itse asiassa mä oon polulla. Tuossa on ihan lähellä asutusta. Tossa noin. Tossa on toi talo. No joka tapauksessa niin, että anteeksi, etten ole kirjoittanut mitään 1000 vuoteen. Se on siksi, että mulla on ollut hirveän vähän kerrottava nintu. Ja sit niinku, mä en oo jaksanut kirjoittaa, mä oon ollut hirveän laiska. Anteeksi. Mä oon tehnyt monta kertaa, mä oon tehnyt laukun sisältövideon ja kaikki meikit videon. Mut mä en vaan jotenkin jaksanut. Tai siis mä en oo laittanut niitä minnekään vielä. Enkä mä varmaan laita, koska ne on niin vanhoja kuitenkin. Mä en oo kirjoittanut pitkään aikaa, mä tiedän. Mä toistaisin sitä koko ajan. Mut mä olin kipeänä viikonlopun. Mun piti kirjoittaa siitä. Mä olin jo torstaina vähän kipeä, mut mä menin sit perjantaina kouluun. Tai siis mä tulin torstai-iltana kipeäksi, kun mä olin nyrkkeilemässä silleen, niinku, vaikka mä olin vähän puolikuntoin. Ja sori, mä koko ajan tarkastan, kun mun pitää kattoo, että onks mun lakkuu vielä jäljellä. Niin mä menin kuitenkin perjantaina kouluun sitten. Ei mun silleen ole mitään ongelmaa ja tälleen, mä menin tänne istuu. Mä en jaksa. Ninni, tuu! Ninni, sori. Joo, niin siis mun piti mennä jo. Mitä mä selitän? Niin perjantaina jo 2 tunnilla. Mulla tuli vähän sellainen olo, että en mä jaksa tätä. Kyllä mä sit sinnittelin ne tunnit. Ja niin. No mut sit viikonlopun mulla oli hirveä kurkkukipu. Mä en voinut tehdä mitään oikeesti, niinku mitään. Mä en edes tehnyt läksyjä. Mä tein aina läksyt. Mulla ei ikinä tullut unohusta. Ei oo tullut vieläkään. No mut kuitenkin mulla oli niin hirveän huonolla vielä maanantaina ja mulla oli kuumetta ja kaikkea. Meille tuli kyllä sunnuntaina vieraita. Ja mä olin kyllä niitten kanssa, mutta mulla oli ihan sikahuono olo koko ajan. Mä en tiedä yhtään miten mä näyn tässä, mutta ei haittaa. No mut kuitenkin. Niin joo. Katon taas, että kuvaa tää vielä. Joo, niin niin meillä oli siis sunnuntaina vieraita. No mut sit mä olin maanantai kuitenkin pois koulusta. Niin siis sen takia, koska mä olin kipeä. Sama juttu tiistain. Ja sit meillä oli Cooperit. Mun olisi ollut ihan hirveän tyhmää osallistua siihen Cooperiin. Koska mulla olisi mennyt se vaan tosi huonosti. Ninni, älä mene minnekään. Ja Ninni menee täällä. Ei se karkaa, mutta se haluaisi varmaan kotiin. Täällä on... Mut sen pitää kuitenkin käydä pitempi lenkki. Siis niinku se, että mä kävelen tähän ja takas täältä ei riitä. Joten niinku, älkää tuotako, että mä niinku jotenkin kidutan sitä, koska en mä. Mitä hitsi se tekee? No joka tapauksessa. Sitten... No mut sitten keskiviikko mä menin kouluun. Mä olin yhä vähän puolikuntoin. Nyt on torstai, mutta mä menin kouluun. Mutta siis tiistaina mulla tuli kans ongelmia läksyjen kanssa. Kukaan ei antanut mulle läksyjä. Mä silleen, miksi te ette anna mulle läksyjä? Mä kyselin kaikilta. En kaikilta. Mutta kaikilta, jotka oli joko Facebookissa paikalla. Ja sitten numerot mulla oli. Jotka oli mun ryhmässä. Niin ei mennä sinne, siellä autot. No joka tapauksessa. Niin. Joka tapauksessa. Mitäköhän mä yritän nyt taas selittää? Niin, no mutta kuitenkin sitten mä sain lopulta läksyt. Menin keskiviikkona kouluun. Mä ajattelin, että mun on pakko mennä kouluun tai menen vielä pahemmin jälkeen. Mutta mä muistin, en mä edes pahasti jäljessä oikeastaan mistään. Mä olen tyytyväinen, että siis niinku kiva yllätys sillä. Ja nyt on torstai. Vapaat on ollut koko päivä. Mä olen nukkunut ja ollut koneella ja siivannut huoneen. Ja vienyt Ninnin pari kertaa lenkille. Mä voin kuvata nyt sitä hetken. Tää on nyt kolmas kerta, kun vien Ninnin ulos tänään. Ja en tiedä, mihinkä hittoa me ollaan menossa. Missä mä oikein oon? Mikä hitsi?
Mitä hitsiä. Ja sit mä oon monta kertaa ajatellut kuvata. Mut en mä sit oo. Niin käännetään takas. Se vie vaan jonnekin tonne. Mulla ei oo mitään tietoa, mikä hiton paikka tää. Miksiköhän mä lähdin kävelemään tänne? En tiedä. No mut joka tapauksessa. Niin et tänään mä en oo tehnyt mitään. Ja mulla ei oo mitään tietoa, minkä takia mä ylipäätään rupesin kuvaamaan. Kai siksi, että niinku, kun nyt mulla oli vähän sellaista aikaa. Niin nyt voi kuvata. Mun piti lukea tänään kemian kokeeseen, mikä on huomenna, Julian kanssa, mut ei mistä luettu. Tai siis Julia ei jaksanut, se ei tullut meille. Ei se sillä haittaa. Tai siis ei se oo kivaakaan, mä olisin halunnut nähdä Julian. Mut siis niinku, mä ymmärrän. Kukas nyt mun seuraajaksi sais, ei vaan. Tai siis en mä tiedä, ehkä se ei jaksakaan. Ei vaan, mut siis oikeesti, kyllä mä älyyn, että niinku, jos se on saanut kunnolla untaa tälleen, niin fuck it. Mitä vittua? Tonkohan vois ehkä jotenkin. Jotain, en mä tiedä. Ihan sama. Saatana minnekään poista. Miksi mä kiroilen koko ajan? Mitä hitsiä? Anteeksi. Me ollaan taas menossa autotielle. Ja nyt tää ei taas tarkenna. Ninni. Ei nyt kuitenkaan mennä Ninni autotielle. Joka tapauksessa. Ninni nyt on ihan väärä suunta. Niin, no, mutta joka tapauksessa. Eli mä oon ollut kipeänä, mikä on syy, minkä takia mä en oo kirjoittanut mitään pitkään aikaan. No mennään sitä tielle. Ja joo, mä oon yhä vähän kipeä. Ja nyt joku on silleen, että no oma vikas, kun oot jossain hupparissa ulkona. Mut siis niinku, mä haluaisin nyt tietää, että kuka ei oo 20 asteen helteellä hupparissa. Että kuka tulee toppahaalarissa kouluun, kun on näin paljon lämmintä ja tälleen. En mä tiedä. Ihan sama mulle. Mut vitsi koiria. Tuolla, tossa pihassa on koiria. En mä tiedä, ei Ninni varmaan huomaa. Joo. Joo, ei Ninni sit huomannutkaan. Ninni. Mene. Kiltti sitten. Ja joo, mä olen yhä kipeä. Yhä olen kipeänä kyllä. Ihan tosiasia on, että olen yhä kipeä. Mutta en pahasti. Ja en mä usko, että mä nyt tuun kipeämmäksi, vaikka mä oon pelkäs hupparissa. Mut ei mun muut. Ninni, toista pihaa ei mennä. Moikka! Mitä vitsiä? Joo, bye.